Ja täällä haastattelussa koomikko Kristiina Salminen. Ensinnäkin täytyy kysyä, taitaa olla teidän ensimmäiset linnanjuhlat. Mitenkäs tämä itsenäisyyspäivä on muista itsenäisyyspäivistä eronnut? No varmaan just siinä, että aikaisemmin on juhlittu ihan perhepiirissä kotona tai sitten ystävien luona, että nyt sain kunnian olla täällä. Teidän suvussa on myös sotaveteraaneja, varmasti sillä tavalla itsenäisyys myös lähellä. Kyllä ihan, että terveisiä Tyyne mummolle. Siellä hän on 92-vuotias ja kovassa kunnossa. Terkkuja. No huomisaamuna ja huomenna päivällä varmasti monen kahvipöydän keskusteluaiheena ovat nämä linnanjuhlat. Nyt on hyvä kysyä ihan paikalla olleelta, että ketkä ovat olleet ne kauneimmat ja komeimmat parit ja komeimmat puut? Apua, mä en ole kaikkia ihan täällä nähnyt. Tietenkin teidän jälkeen. Niin, sanoisin tähän just, että minulla on ihan mielestäni onnistunut asuvalinta ja kyllä täällä muutama ihan yhtä kaunis näkyy olevan. Minkälainen tilanne se on, kun Krisse on julistautunut valtakunnan ainoaksi oikeaksi prinsessaksi ja elämme kuitenkin tasavallassa? Pitäisikö muuttaa kuningaskunnaksi? Ei, kyllä tasavallassakin pystyy olemaan prinsessa, että prinsessana oleminenhan on tavallaan asennekysymys ja lähtee ihan sydämestä. No, tehdäänpä sitten sellainen liike, että tohtiiko tällainen tavallinen talonpoika kysyä edes arvon prinsessaa tanssimaan? Kiitos, kyllä. Hyvää itsenäisyyspäivää.